Moikka kaikki, täällä on Kinnuski LPS ja mä kuvaan tänään My Dayn. Ja mä oon jo syönyt aamupalan ja kello on jotain 9. Mä heräsin joskus 8:30 ehkä about. Ja mä menen nyt pesee hampaat. Eli mä siis kysyin Salamalta, voiko se olla, mutta se ei voinut. Ja mä menen kruisailemaan mun pikkuvelin kaa, jos se jaksaa. Me nyt lähdetään, koska täällä alkaa kohta varmaan sataa, koska noi pilvet on tollaset.